tämmönen vesivaraajan sisäkuori tuolta kauttaaltaan molemmista päistä hitsaussaumasta lähtenyt ruostuun. Tuolta alhaalta oikein läpi tuli vesi alas. Ja otin tämän päätön auki tässä, kun ajattelin, että toi tiiviste vuotaa, mutta ei se olekaan, se on märäntynyt puhki. Ja tää on ollut vuodesta 2021, 22, 23, 2 vuotta. 21, 22, 23, 3 vuotta, niin vajaa tässä, kun mä tämän putkiremontin tein, niin siinä yhteydessä uusin tän tää varaaja. Ja kyllähän näitä nyt vähän kauemmin pitäisi kestää, mutta se tosiaan märäntyy puhki. Tää on niinku emalointi tuolta sisältä. Tää on Ariston merkkinen. Ariston merkkinen, tuo pesukone vähän jyrää tuossa vieressä, vähän niinku haittaa tätä äänentuloa, mutta kuitenkin Ariston merkkinen, ja se on tollain ruostunut tosiaan noin molemmat saumat, ja niin kuin näkyy, niin se on tullut noin joka reiästä läpi, se on noin kuoren väliin tullut se vesi ja ruostunut puhki, ja tällainen vaakamalli. Onhan tää nyt vähän lapsellisen näköinen toi mittarikin, että tätä myy noin puuilot ja kärkkäiset ja taitaa pilteemaskin tätä olla Ariston. Se on teflon sisustalta ja kuorella, vaikka moni liike myy tätä. Mutta olikohan se sitten se edellinen samaa merkkiä kuin alakerrassa, niin sekä muutaman vuoden päästä rupesi tulee vesi lävitte. Että ja sitten kun takuaika on ummessa, niin hän takuuseen mee sitten nää. Ja nyt mä tilasin siihen Jaspin, joka on rustumatonta terästä, että en mä ensimmäistä viisastunut, nyt viisastun. Mä en enempää näitä kyseistä merkkiä sitten ostele. Se Jaspi on tosiaan kunnon rustumaton terästä. Täällä on kaikki nää, niin kuin toikin on mikä pitäisi pitää sen, ettei ole pääse ruostumaan noin sauvat ja se sisusta, niin tuossa se on anodi mennyt kaikki ja nämä on niin kuin toisen näköinen, kun se olisi ollut 20 vuotta tuolla ainakin. En tiedä, miten se kestää tuommoisessa vesissä, missä on niin kuin, tulee verkostosta vesi, mulla tulee lähdevesi. Mutta pitäisi sen kestää, ei sen kummemmin vettä se on. Se on parempaa vettä kuin verkostovesi. Parempaa kirkasta vettä kuin verkostovesi, mutta näin siinä sitten käy näitten kanssa. Se on ihan molemmissa päissä nämä saumat on täällä, niin se on läpi saakka ruostunut molemmista päistä ne saumat, millä se on pistetty. Ja tuolla alhaalla tosiaan on se sisäpuolta niin se on ruostunut sen semmoisen suurin piirtein sentin kuin se reikä, kun se ruosteen koppaa pois, niin siinä on se reikä, mikä siinä se ruosteen pidätti, että se tiputti vähän aikaa ja sitten se rupesi tulemaan oikein kaatamalla tuolta. Mutta kyseistä varaajamerkkiä, niin jos muuta vaihtoehtoja on, niin älkää huoliko. Tää on lelu.